Erittäin rattoisaa päivää taas teille kaikille siellä kotikatsomoissa ja tervetuloa mukaan seuraamaan Mansan kakkoskurssiin liittyvää luentoa. Tänään puhutaan vähän niistä luonnonmaantieteen asioista, jotka meillä liittyvät tuohon Mansan kakkoskurssiin. Ja nyt ihan ensimmäisenä on vuorossa napa-alueiden lämpöpumppu. Kun ajatellaan ihmistä, joka ajautuu epätoivoon ja hautoo itsemurhamietteitä, niin tällainen ihminen ei tee toiviomatkaa kuolleen meren rantamille hukuttautuakseen, sillä kuolleeseen mereen nyt ei tahdo hukota sitten, vaikka kirveellä päähän löisi. Ja tähän on selityksenä se, että ihmisen fysiologinen suolapitoisuus on suurin piirtein 1% luokkaa. 0,9% on ihmisen suolapitoisuus. Ja tuo kuollut meri on äärimmäisen suolainen. Peräti 33% on kuolleen meren suolapitoisuus. Vähäsuolainen vesi on kevyempää kuin suolainen. Sen tiheys on siis alhaisempi ja sen takia ihminen vähäsuolaisena olentona kelluu sitten tuon suolaisen veden päällä. Tämä kyseinen pieni esimerkki havainnollistaa hyvin syitä sitten ilmiön, josta käytetään nimitystä napa-alueiden lämpöpumppu. Mä piirrän tähän tällaisen kaavakuvan, jossa täällä kuvan vasemmassa laidassa on eteläinen napa-alue ja kuvan oikeaan laitaan tulee sitten pohjoinen napa-alue. Tuossa välissä on valtameri. Ja täällä puolivälissä nyt sitten on olevinaan päivän tasaa ja tuo tuolla. Pannaan tänne vielä toi valtameren pohja sitten näkösälle hienosti näin. Talvisaikaan kummallakin napa-alueella muodostuu aina uutta napajäätä. Jos meillä on eteläisen pallonpuoliskon talvi, niin sinne kertyy hienosti uutta napajäätä. Se osa, mikä tuosta merivedestä jäätyy, on nimenomaan vesi. Sitä jäätyvää vesimäärää vastaava suolamäärä sen sijaan jää rikastuu tänne ympäröivälle merialueelle. Ja niin kuin tuosta kuolleen meren esimerkistä äsken totesimme, suolapitoinen merivesi on raskasta. Se on tiheätä. Ja näin eteläistä napajäätä ympäröimään muodostuu tämmöinen ikään kuin meriveden sisäinen verhomainen vesiputous. Puhutaan sellaisesta kuin vajovedestä. Ja tämä erittäin suolainen ja tietenkin myöskin kylmä vesi humpsahtaa tuolla meren syvyyksissä kohti pohjaa. Saavuttaessaan pohjan, se alkaa virrata napa-alueelta pois, sieltä kun ei muualle pääsekään, ja saapuu sitten tuonne päivän tasaajan seudulle. Samanlainen prosessi tapahtuu myöskin tuolla pohjoisella pallonpuoliskolla silloin, kun on pohjoisen talvi. Sielläkin muodostuu hienosti uutta napajäätä, ja se on nimenomaan vesi, joka siellä jäätyy. Ja sitä vesitilavuutta vastaava suolamäärä rikastuu ympäröivälle merialueelle. Ja tämä aiheuttaa myöskin täällä sitten tällaista vajoveden muodostumista. No jossakin tuolla päiväntasaajan seudulla, tai sitten jo ennen sitä, tämä kylmä, syvä merivirta kumpuaa pintaan. Tämän pintaan kumpuamisen aiheuttaa esimerkiksi vastaan tulevan manner. Vaikkapa Perun rannikolla, tuolla Etelä-Amerikan länsirannalla, on tällainen kumpuamisalue, jossa etelänavalta tulevat kylmät merivirrat törmäävät mannerialustaan ja se ohjaa ne kohoamaan ylös. Samaten maapallolla on alueita, jossa tämä eteläinen ja pohjoinen syvän meren virtaus törmää toisiinsa ja siellä sitten tapahtuu tätä niin sanottua kumpuamista. Englanniksi tämä on nimeltänsä updwelling. Mä laitan tuohon kumpuaminen. Pannaanko ne alareunaan vaikka, että updwelling.
Nämä varmaan kirjoitetaan kyllä enkussa erikseen, mä olettaisin. No jos täällä kerran kohoaa vesimassoja ylöspäin, niin ne työntävät edeltään täällä päiväntasaajan seudulla olevia lämpimiä vesimassoja. Ja tässä on yksi selitys siihen, että meillä on päiväntasaajalta kohti napoja täällä pintavesissä suuntautuvat lämpimät merivirrat. Tätä merivettähän liikuttaa myöskin sitten länsituulten vyöhyke. Pannaan tuohon, että länsit. Täällä tuulet puhaltavat kohti napoja. Mutta tällä syvän meren kumpuamistyönnöllä on tässä hyvin voimakas vaikutus myöskin. No jos nyt ajattelemme sellaista tilannetta, että tuolla napa-alueella jään muodostus alkaa vähetä. Se tarkoittaa myöskin sitä, että tätä suolaista merivettä muodostuu entistä vähemmän. Se puolestaan hidastaa tätä vajoveden muodostumista ja silloin myöskin tämä kumpuaminen hidastuu. Ja jos kumpuaminen hidastuu, niin sitten myöskin tämän lämpimän merivirran liike alkaa hidastua. Tässä on nyt yksi tämmöinen mahdollinen tulevaisuusnäkymä, että jos ilmasto lämpenee voimakkaasti, niin tämä napa-alueiden lämpöpumppu alkaa sitten pikkuhiljaa yskiä. No pahimmillaan tämä lämpeneminen voi johtaa siihen, että tuota jäätä ei muodostu lainkaan. Sen sijaan täällä alkaakin napa-alueelta poistua vettä. Ja nyt se vesi, mikä täällä jäästä sen sulaessa muodostuu, onkin makeata vettä. Ja jälleen kuolleen meren esimerkkiä myötäillen se on kevyempää kuin tuo suolainen merivesi. Ja näin tuollainen riittävä ilmaston lämpeneminen aiheuttaakin tänne tämmöisen hyvin vähäsuolaisen veden rikastumisen tuonne pintaan. Ja nyt vähäsuolainen vesi puolestaan jäätyy helpommin kuin suolainen vesi. Ja vaikka tuolla tulisikin joku vähän kylmempi talvi, niin se ei välttämättä ole niin kylmä, että siellä muodostuisi tätä suolaista vettä. Sen sijaan tämä makea vesi täällä vain sitten puolestaan taas hetkiseksi muuttuisi kiinteään olomuotoon tuonne jään reunaan. Mutta se olisikin tämä makea vesi, joka siellä seikkailee vain edestakaisin sitten vuoden aikojen mukaan ja entistä pienemmässä määrässä. Nyt tästä kyseisestä ilmiöstä saattaisi sitten pahimmillaan seurata, että tämä koko vajovesijärjestelmä, napa-alueiden lämpöpumppu pysähtyisi. Ja silloin tämä kumpuaminen hidastuisi todella voimakkaasti. Ja tietenkin sillä olisi sitten valtavat vaikutukset näihin pintamerivesivirtauksiin. Ja nyt jos täällä ei kerran lämmintä vettä siirry navoille, niin sehän alkaa silloin jäähdyttää napa-alueita. Ja nyt kun napa-alueet taas puolestaan jäähtyy riittävästi, niin tuloksena voi olla vaikkapa uusi jääkausi. Ainakin siitä nyt sitten voisi kuvitella seuraavan melko vilakkaa keliä. Täällä sitä sitten hytistäisiin. Ja kun hytistää riittävästi, niin sittenhän alkaa taas muodostuakin tuota uutta jäätä tänne napajäätiköiden reunaan. Ja ehkäpä se sitten se lämpöpumppu jälleen käynnistyisi. Tässä on siis ilmeisesti tällaisia niin kuin hetken aikaa itseään kiihdyttäviä noidankehävaikutuksia, mutta kun tiettyjä kynnysarvoja ylitetään, niin se saattaa pysähtyä ja toisaalta myös käynnistyä vielä uudelleen. Tämmöinen jonkunlainen niin kuin ilmastollinen sykkivä sykli voi olla tässä niin kuin eräänä napa-alueiden lämpöpumpun luonteen piirteenä. Yrittäkääpä selittää tämä asia kanssa ihan omin voimin kotona puhuen ja piirrellen niin kuin minä tässä. Mulla tää liitutaulu on mun ikuinen paperini, mutta ottakaa te joku isompi paperi ja jollekin kaverille selittäkää. Toivottavasti selvisi. Kiitos.